odotukset eivät ole juurikaan vaikuttaneet vastaanottokeskusten ilmapiiriin alkujärkytyksen jälkeen. Tämä ilmenee Ylen kyselystä, johon vastasi kolmasosa aikuisten ja perheiden vastaanottokeskuksista. Asukkaiden mielialaan vaikuttavat kuitenkin kielteiset turvapaikkapäätökset, palautukset ja odottaminen. Jännitteitä on paikoin aiheuttanut turvapaikanhakijan kääntyminen kristityksi. Vastaanottoyksikön johtaja Pekka Nuutinen Maahanmuuttovirastosta. Meillä on noin vajaa 15 000 ihmistä järjestelmässä ja 11 000 suurin piirtein on kielteinen päätös takana. Ja valtaosa niistä on sitten valittanut on tässä valitusvaiheessa. Kyllä se varmaan epävarmuus tulevaisuudesta ja tällaiseen tilanteeseen liittyvät pelot sun muut on se, mikä siihen ilmapiiriin helposti heijastuu. Kuluttaja-asiamies vie lentoyhtiö Finnairin markkinaoikeuteen. Syynä on lentomatkustajien oikeuksien rikkominen. Kuluttaja-asiamies...